Vuonna 1995 lapsilisän reaaliarvo nykyrahassa oli noin 145 euroa. Reilussa 10 vuodessa tuen reaalitaso on siis laskenut lähes 20%. Samalla on laskenut kotihoidon tuen taso. Mannerheimin lastensuojeluliitossa kehitystä on seurattu huolestuneena. Liiton lakimies arvostelee myös istuvan hallituksen toimintaa. Kyllä mä joudun sanomaan, että on ollut lapsikielteistä politiikkaa tällä hallituskaudella. Se on ollut meille hirveän suuri pettymys. Silloin kun tehtiin 2 vuotta sitten oli kehysriihi, niin ainoana etuutena tämä indeksijäädytys tapahtui juuri lapsilisien kohdalla. Ja tällä kertaa juuri nyt tehdään niin, että vaikka nytkin jäädytetään sitten muita indeksikorotuksia muissa etuuksissa, niin sitten tämä euromääräinen leikkaus niin tapahtuu juuri vain lapsilisään. Eli lapset ovat taas tässä leikkausten kärjessä. Jos kehysriihessä lapsilisään kohdistetut säästötavoitteet jaetaan tasan kaikkien tuensaajien kesken, tuesta leikattaisiin noin 7%. Tämä tarkoittaisi sitä, että ensimmäisestä lapsesta maksettava tuki pienenisi reilut 7 euroa ja tuki olisi jatkossa vajaan 100 kuussa. Tämä on vielä arvio, koska ministeriössä vielä lasketaan tarkkoja lukuja. Iivonen huomauttaa, että vaikka muutaman euron alennus lapsilisään ei ehkä kuulosta isolta, myös muut kehysriihin päätökset vaikuttavat lapsiperheiden toimeentuloon. Esimerkiksi asumisen verotuksen kiristäminen, liikkumisen verotuksen kiristäminen, työttömille lapsiperheille, työttömyysturvan heikentäminen. Kyllä se ilman muuta vaikuttaa ihan näin tähän jokapäiväiseen kulutukseen, että joudutaan tinkimään. Sitten on ne ihan ruokamenoja ja on ne vaatemenoja ja harrastusmenoja, niin kyllä niistä joudutaan tinkimään. Lapsiperheiden asemaan vaikuttavia päätöksiä on tehty aiemminkin. Sitten hallitus teki tämän kotihoidon tukiratkaisun. Kotihoidon tuki jaetaan tasan vanhempien kesken niin, että perhe ei voi enää itse valita, millä tavalla se käyttää sen vanhempien kesken. Samoin subjektiivista päivähoito-oikeutta hallitus päätti jo aikaisemmin rajoittaa. Ja tässä ei kyllä näitä lasten yksilöllisiä tarpeita ja perheiden erilaisia tilanteita oteta huomioon. Voihan nämä siellä olla. Näin, lakimies Iivonen sanoo yksi kantaan, että tämä hallitus tekee lapsikielteistä politiikkaa.